Maantieteelle emme voi mitään, sanoi Stalin Paasikivelle Moskovan neuvotteluissa syksyllä 1939. Porvarillinen, valkoinen Suomi ja sosialismiin siirtyvä Neuvosto-Venäjä tulivat maantieteen määrääminä naapureiksi. Neuvostoliitossa olisi tietysti mieluimmin nähty pohjoisena naapurina ystävällinen, sosialistinen Suomi, ja määräävä osa suomalaisista olisi halunnut naapurikseen mieluummin valkoisen kuin punaisen Venäjän. Neuvostoliitossa tällainen Suomi nähtiin vihamielisen suurvallan hyökkäystienä ja välikappaleena. Suomessa toivottiin Neuvostoliiton häviämistä ja pidettiin jokaista sen vihollista ystävänä. Песни заводила, про Степанова сисого орла, про того, кого полюбила, про того, чуть письма берегла, про того, кого полюбила, про того, чуть письма берегла. Mulle tuli kuin lottovoittona slaavilaisen musiikin buumi, joka alkoi Laila Kinnunen, joka uskalsi laulaa Manchurian kummut ja tämmöistä. Niin kuin sodan jälkeen se oli mystiikkaa, että sodan jälkeen joku slaavilaisuus pääsi nousemaan sieltä esille. Ja sitten Saksasta tuli se buumi. Ivan Rebrov lähti nousemaan sieltä kovaa vauhtia. Mä sanoin, hei, tää on 1000 taalan paikka. Nyt jos koskaan. Mä saan olla se, eikä mun tarvi hävetä olla se, mikä mä oon. Kun Viki vielä pukeutui kasakkavaatteisiin ja niin edespäin, lauloi vähän venäjääkin, niin mikäs siinä? Siinä on se eksotiikka, kuitenkin samalla se suomalaisuus. Se oli vähän toisenlaista, että se ei ollut tusinatavaraa. Jos ajatellaan tämmöistä perinteistä niin kuin iskelmälaulua tai sitä, niin hänen sekä äänivaransa että musikaalisuutensa on ihan Suomen huippu. Siis unohtaen kokonaan sen, että mitä lauluja hän lauloi, niin jos kuuntelet, miten hän laulaa, niin hän on aivan huippulaulaja. Ja sitten se, että hän niin kuin tämän tämmöisen iloluontoisen kasakkaroolin otti siihen sitten reippaasti, niin nostan suunnattomasti hattua. Suomessa myytiin kultaa ensimmäistä kertaa venäjän kielellä. Se oli minusta niin kuin jotakin, ei voi olla totta. Suomalaiset ostaa ryssän lauluja. Siis te ette voi kuvitella, minkälaista hyvitystä se oli lapsuudesta, kun vedettiin turpaa, ryssää vedettiin turpaa. Ja nyt yhtäkkiä ilmestyi suomalainen kasakka. Mä tein, tässä on ennenkään ollut kasakoita Suomessa. Tahtiin, veljet jalon maan. Tuopit täyteen vaan, täyteen kukkuraan. Lahtiin, miesten tällaisten, sortuu jokainen, nähdessään jo sen. Hei! Mä luulen, että mä olen ensimmäinen suomalainen artisti, joka teki mittatilauksena brändin. Se oli siis, Seppo piirsi heti, että kasakka täytyy olla tämän näköinen. Meillä oli ne pasmat mukana, kun mentiin studioon. Valittiin paras kuva ja valaistukset tehtiin ja se iski siis. Se on brändi. Villi ja romanttinen kasakka on brändi. Ja mikä siinä on traagista, että se ei olekaan tehty, vaan se on aito. Valkoiset kukkaset terttuinsa peitos ompuu. Ehdossa laulantaa soi sata
Täällä me olemme Leningradissa, Pietari, joska sitä kutsuttiin vielä ennen tätä suurta kansannousua, joka Venäjällä tapahtui 1917. Olen täällä isän puolelta olevien esi-isieni synnyinsijoilla ja taustalla näkyy Venäjän ermitaasi, jossa muun muassa Venäjän hallitsijat asuivat. Jotta ymmärtäisi koko tämän meidän perheen historian, niin täytyisi ymmärtää se, että mistä taustoista niin kuin nämä ihmiset tuli. Että jos mun isoisä oli venäläisen amiraalin poika ja laivaston kapteeni. Ja isoäiti oli puolalaisen kenraalin tytär. Ja molemmat suvut on vanhoja sotilassukuja. Kummankin vanhemman puolelta vähän eri tarinat. Molemmat siis on venäläistaustaisia, mutta sillä tavalla pietarilais-venäläisiä, että ne oli monen eri kansallisuuden tämmöisiä niin onnistuneita sekarotusekoituksia. Mutta molemmilla oli myös niin kuin kytkentöjä Suomeen näillä suvuilla ja se teki sen, että vallankumouksen pyörteissä sitten niin kuin koko suku tai osa suvusta ajautui tänne Suomeen. Mun isoäiti oli 7 lapsen kanssa Karjalan Kannaksella. Tämmöinen tukko, 10 000 ruplan seteleitä mukanaan. Se, mitä ne kerkesi ottaa mukaan, joka menetti arvonsa. Mun vaari oli ollut suht varakas siellä, mutta sitten kun ne pakeni sieltä pois ja piti, siihen aikaan tietysti perheellä oli ilmeisesti varallisuus aika paljon kullassa ja tuommoista. Eihän sitä pystynyt sitten siihen niin kuin paossa raahaamaan mukaan, niin sitten ne oli ihan varattomia, kun ne oli Suomen puolella. Yksin kuljen ja aatoksen harhaan, luona kaukaisen syntymämaan. Siellä viettää sain aikani parhaan, kodin lämmössä onnekkaan. Muistot kalleimmat jäi kotimaahan, niitä koskaan en unhoittaa voi. Surut laulaen kätkeä saan, sävel kaunis kun tietoen soi. Suomalaisessa yhteiskunnassa kumminkin tämä luokkayhteiskunnan muuttuminen tämmöisestä sääty-yhteiskunnasta niin kuin tähän systeemiin niin muuttui sellainen nykäyksin, että oikein niin kuin ihmiset ei edes tajunnut, että missä mennään ja mikä se kuvio on. Että kumminkin oli niin kuin Suomessakin on valtava määrä ruotsinkielistä porukkaa, jotka silloin erittäin sulavasti vanno keisarin nimeä ja esimerkiksi Mannerheimilla oli venäläinen vaimo ja Mannerheimman puhui paljon paremmin venäjää kuin suomea ja näin poispäin. Että niitähän on lukuisia sukuja, joilla on niin kuin tänä päivänä ruotsinkielisellä puolella on venäläinen tausta, että niillä on jompikumpi vanhemmista. Sitten oli tämä vielä vanhempi niin kuin venäläisasutus täällä, Stockmannit ja Marsanit ja Sinibrühofit eli Koffin omistajat ja nämä suuret kauppiassuvut, jotka oli jo 1800-luvulla tullut tänne ja pannut bisnekset pyörimään ja näin poispäin. Että se semmoinen nyt, siis se oli se itsenäistymisen huuma ja sitten tämä toinen oli tämä toinen maailmansota, joka oli niin kuin viimeinen niitti siinä niin kuin vihan lietsonnassa tavallaan. На вольном, на синем, на тихом Дону походная песня звучала. Казак уходил на большую войну, невеста его провожала. Невеста его провожала. Mun isä oli Suomen armeijan palveluksessa koko sota-ajan. Hän oli tulkkina ja vankileireissä toimi jonkinnäköisenä tarkastajana. Mun isoisäni, joka oli jo iäkäs mies, niin toimi lähinnä tässä, voisiko sanoa vastavallankumousliikkeessä siitä lähtien, kun hän tuli Suomeen. Hän kuului tämmöiseen useamman kenraalin koplaan, jotka oli eri puolilla Eurooppaa, jotka sitten siis jollain tavalla kuvittelivat, näin voi ehkä sanoa,
voivansa saada aikaiseksi vastavallankumouksen. Se meni vapaaehtoisena 18-vuotiaana rintamalle ja oli jo menossa tonne panssareihin purkkiin istumaan, kun ne hiffaskin sitten pääesikunnassa, että hän osaa venäjää ja siirrettiin tiedusteluosastolle. Ja siellä hän sitten toimi sota-ajan. Suomen venäläiselle yhteisölle sota oli tosi vaikeaa aikaa, koska kaikilla oli äidinkielenä Venäjä, kaikilla oli venäläiset nimet. Mun isäni etunimi on Igor, oli, ja sukunimi Andreev. Ja sota-aikana, jolloin niin sanottu ryssäviha oli sitten niinku huipussaan, niin täällä oli tosi vaikea toimia. Ja tämä oli yksi tärkeä osasyy siihen, että mun isäni noin vuonna 1940 päätti vaihtaa sukunimensä suomalaiseksi ja se muuttui Ahvenlahdeksi. Mun perheeni eli erittäin dramaattiset sotavuodet. Siis mun isoisäni oli yksi niistä, joka luovutettiin rauhansopimuksen perusteella Neuvostoliittoon ja hänet telotettiin siellä. Eli mun vanhempani ja mun isäni erityisesti ja hänen äitinsä, isoäitini elivät aivan tämmöistä niin kuin historian, niin kuin, voisiko sanoa tämmöisiä niin kuin karmeimpia hetkiä. Ja sitä ei nyt kauheasti ikään kuin nostettu esiin sitten, kun me kasvettiin myöhemmin niin kuin sen jälkeistä elämää. Ja tiedän, että aika monet perheet, jotka koki vähän samaa, niin siinähän vietiin semmoinen 20, osa heistä oli jopa Suomen kansalaisia, mutta jotka luokiteltiin ikään kuin kansanpettureiksi. Saavuit maasta vieraiden, vain vaiti ollen mä sinua katselin ja silloin tunsin, kuinka siltä katseiden johdattaa toivoja, vaikka sanat on vieraitakin. Venäläisyyshän oli hyvin lähellä koko aika. Että ihan pikkulapsena niin isät muutti Lauttasaareen mun äidin kanssa. Se oli kaksio keittokomerolla. Ja sinne sitten muutti hänen isänsä ja äitinsä. Plus sitten vielä jossain vaiheessa veli ja hänen perheensä. Et se oli aikamoinen kolhoosi. Mun lapsuuden muistikuvani 40-luvun lopulla mä oon syntynyt, mutta 50-luvulla Helsingissä niin oli se, että mun isoäitini ja isoäitini siskot ja veljet pidivät olivat silloin jo eläkeiässä, pitivät päivisin yhtä keskenään niin, että kerran päivässä tavattiin jonkun luona ja vietettiin sitä aikaa sillä tavalla, juotiin kahvia, syötiin kakkuja, juotiin pieniä vodkapaukkuja, pelattiin korttia ja poltettiin klubitupakkaa. Ja mä olin sitten pienenä poikana isoäidin ja koko suvun hoidossa sillä tavalla ja mulla on jäänyt mielettömän hienot muistikuvat tästä yhteisöllisyydestä, että oltiin kimpassa. Ja se oli niin kuin tietynlainen tämmöinen pienimuotoinen itse tehty vanhainkoti, että siinä oli kaikilla seuraa ja kaikki piti huolen toisistaan ja puhelimessa soitettiin ja puhuttiin. Kotikieli oli venäjä, mutta sen rinnalle nousi toiseksi kotikieleksi ruotsi sen takia, että aika tyypillisesti jotkut vähemmistöt aina sitoutuvat toiseen vähemmistöön. Näin kävi mun äitini kävi ruotsinkielistä koulua ja mun siskoni pantiin ruotsinkieliseen kouluun. Itse kävin englanninkielistä koulua ja suomenkielistä koulua. Nämä kaikki kielet oli vähän sillä tavalla niin kuin läsnä enemmän osan aikaa mun kasvuvaiheesta. Mähän olin sillä tavalla siis erikoinen yksilö, että kun mä puhuin ruotsia ja sitten kun mulla oli venäläinen nimi ja sitten kaverit vielä niin kuin varsinkin kansakoulussa, ne tiesi, että mä oon juutalainen kanssa osaksi. Niin tämä venäläisyys oli
oli se, mihin kaikkein vähiten kiinnitettiin huomioon. Ei siinä ollut, ei mua ryssitelty eikä mitään. Korkeintaan joku nauro mun etunimelle, joka oli siis Vasili. Se venäläisyys ei ollut mikään tämmöinen erikoispiirre, vaan se oli yksi monista. Mutta sitten tämä venäläinen kulttuuri tuli aika paljon myös sen kautta, että täällä oli muutakin sukua. Ja sitten se suku taas kytkeytyi aika lailla siihen semmoisen emigranttiporukkaan. Erityisesti vähän se vanhempi sukupolvi, se maahanmuuttajasukupolvi. Saapre huijata roikkuu porri, tomni karikolattaani. Ypamtsuus ja nosmarot olbrea, makiljo puskessa vai ei. Ehvikoni uudallie, syyt ja sukulaapistei. Ja huviru tarakuju sertustaanikin vissilei. Molemmat vaarit oli älyttömän hyvin laulamaan. Diedu, mun isoisäni, hän lauloi aina. Ja mä komppasin joskus kitaralla. Ja hänellä oli niinku semmoisia venäläisiä lauluja, mitkä ei ollut näitä tunnettuja niinku Volga, mitä nämä lauloi yhdessä sitten vaarit. Vaan hänellä oli semmoisia kappaleita, mitä mä jouduin niinku seuraamaan, että mä löydän sointuja ja silleen komppasia. Ne oli pitkiä lauluja. Niistä tuli säkeistöjä, tuli vaikka kuin paljon. Voi olla, että semmoinen perheyhteisö semmoinen on niin rakas ja tiukka, että se yhdisti vielä enemmän ja musiikkia ja siitä syntyi tämmöinen halu laulaa ja esiintyä yhdessä. Synnyin Helsingin Eiran kaupunginosaa täsmälleen 22. päivä 9.1950 ja asusteltiin siellä Eirassa semmoiseen 10-11-vuotiaaksi, jolloin muutettiin Maunulan kaupunginosaa ja sieltä se sitten parin vuoden kuluttua lähti tämä musiikkiharrastus käyntiin. Samin ja Kirkan tämä rock'n'roll-touhu alkoi jo siellä Eirassa ja mä muistan nämä kideradiot, millä ne kuunteli näitä ulkomaisia Luxemburgia ja sun muita radioasemia ja kävi tosi kuumana näistä niin kuin sen ajan niin kuin ihan niistä virtauksista, joita siihen aikaan oli, koska eihän täällä kuunneltu muuta kuin tangoa. Musiikki jostakin syystä liittyi mun elämään niin voimakkaasti jo silloin, vaikka en mä tietenkään ymmärtänyt sitä 12-vuotiaana, että se tulee jotakin tämmöistä, mitä se nyt on. Joo. Se oli jotenkin semmoinen sijaispuolustusmekanismi, joka auttoi mua eteenpäin. Ja mun isänihän, kun kuuli näistä ensimmäisiä kertoja, niin hän ei oikein tykännyt siitä. Hän sanoi, että kyllä minun mielestäni joko insinööri tai lääkäri olisi paljon parempi ammatti. Ja meillä oli erittäin monta erimielisyyttä vuosien varrella. Mun isäni oli sitä mieltä, että meistä tulee sotilaita tai vähintään insinöörejä tai lääkäreitä. Niin kuin hänen sukunsa on ollut jo 1000 vuotta taaksepäin, että mitä tämä pitkätukkajengi ja rääkymistä tuolla, että ei tule kysymykseenkään. Siitähän käytiin hirveitä otteluita koko tästä molempien herrojen musiikkiurasta. Ja sittenhän se menetti toivonsa, kun Muskakin rupesi laulamaan. Se kuinka nyt meistä tuumitaan, kirjoita postikorttiin. Vieläkö tullaan kohtaamaan, pistä se sitten postiin. Vie se lähimpään laatikkoon, ota sydän syrjällään. Kirjoita postikorttiin.
jos hän olisi käynyt kouluja, niin hänestä olisi tullut loistava diplomaatti. Et se on varmaan yhden käden sormissa se kerta, kun se on oikeasti niin kuin polttanut hihansa ja sanonut, niin kuin, puhunut suunsa puhtaaksi. Että hän aina niin kuin sovitteli, väisteli ja niin kuin luovi ja meni niin kuin kala vedessä ja nauroi aina kaikelle päälle. Että ihan okei, että joo, no ei oteta pulmaa. No kyllä tämä järjestyy ja sitten sen niin kuin, ja niin ne aina järjestyykin. Samihan oli aivan toisenlainen. Sami oli niin kuin tulta ja tappuraa. Naiset rakasti sitä miestä. Siis se oli niin hurja tanssimaan, siinä oli niin paljon kipinää, siinä oli niin kuin hirveä temperamentti. Se sytty, suuttu ja leppy ja se ihan erilainen ihminen. Kiitä alla autostrada, aina kiire, jonnekin on. Ikipintaa täytyy saada, pojat antaa mennä siitä vain kulkureiks on meidät luotu, hieman nuotti korvaa suotu, kaikki mukaan da. Eilen oltiin Mikkelissä, huomenna en muista missä, mutta tulkaa mukaan laulaa taas saan. Da, kiitä alla autostrada, aina kiire, jonnekin on. Kyllä sekä Kirka että Sami niin aika lahjakkaasti väisti sitä, siis ihan käytännön syystäkin oppivat väistelemään sitä tavallaan. Ei heillä ollut niinku tarvetta mitenkään tuoda sitä venäläisyyttä niinku hirveästi esille, koska ei se tavallaan myöskään liittynyt siihen musiikkiin, jota niinku varsinkin Kirka palavasti halusi tehdä niinku rock'n'rollia koko sen nuoruutensa. Se oli aika arka paikka. Puhuttiin venäläisyydestä siihen aikaan ja venäläisistä. Toisia nimityksiä. Kyllä, aika rumiakin välillä, mutta siihen sitten tottui ja rupesi se asia olemaan niin luontevaa ja selväpiirteistä, että sitten se tuli ihan luonnolliseksi asiaksi. Ei sen kummempi ollut, mutta todellakin siitä aikoinaan oli kauheat traumat pienellä lapsella, että miksi sä käyt eri uskontotunneilla ja miksi sä käyt erilaisessa kirkossa ja miksi. Syystä, jota just liittyy tähän emigranttiuteen, niin tunsin erityisen voimakasta niin sivussa olemista ja ulkopuolella olemista. Ja silloin siis niin näkyväksi itsensä tekeminen on yksi syy, minkä takia ottaa kitaran ja astuu porukan eteen ja rävättää jonkun vanhan Elviksen biisin. Se lähti jostain tämmöisestä epämääräistä tunteesta ja mä osasin luokkaa niin 3 perussointua, kun jo osallistuin koulun kulttuurikilpailuihin ja kun voitin sen sarjan, meitä oli 2 osallistujaa, niin jotenkin se antoi semmoisen valtavan kimmarin siihen, että mä rupesin opiskelemaan lisää sointuja ja sitten se meni vähän niin kuin tätä rataa. Se oli tätä tyypillistä niin kuin nuoren kundin epämääräistä itsensä esille tuomista. Löysin pienen palasen kultaa, pienen palasen vain, aivan pienen palasen kultaa, mä itselleni sain. On monta tietä maailman, sydän tietää sen. Se harhaan johtaa usean, sydän tuntee sen. Kun jotain omaa omistaa, sydän tietää sen. Ei kateeksi käy maailmaa, sydän tuntee sen. Löysin pienen palasen kultaa, pienen palasen vain, aivan pienen palasen kultaa, mä itselleni sain. Mä osallistuin Suomen rocklaulumestaruuskilpailuihin vuonna 1961. Mä tulin 4. ja siitä se alkoi sitten niin systemaattisesti. Mä tulin mukaan yhteen lauluryhmään Kukonpojat ja siitä voisi sanoa, että 16-vuotiaasta lähtien se oli lähestulkoon koko päivätoimista. Vuorostaan työ käy eteenpäin, saan aikaan pilven piirtäjän kanssa toisien.
vaan maahan katse etsien, ainoa tiedän sen. Löysin pienen palasen kultaa, pienen palasen vain, aivan pienen palasen kultaa, ja itselleni sain. Se venäläisyys, mä luulen, että musiikillisesti se tuli mun elämään vähän sen kautta, että kun erityisesti kivikasvien kanssa tehtiin jotain ohjelmia, niin kun me tavallaan otettiin meidän semmoiseksi niin toimintakonseptiksi, että me niin sorkittiin kaikkia musiikin alueita, niin mun tehtäväksi tuli hoitaa sitä venäläinen puoli tämän kielen takia. Ja toinen oli ruotsinkielinen, osittain myös kielen takia. Ja se venäläisyys niin oikeastaan mun omaan tietoisuuteenkin niin musiikillisesti nousi enemmänkin sitä kautta. Ja silloin mä osasin kytkeä sen myös niihin mun isän ja isoäidin laulamiin lauluihin ja tiettyihin sellaisiin, voisiko sanoa, pintaa syvempiinkin tuntoihin siitä, mitä tämä venäläinen musiikki mulle erityisesti merkitsee. Еду я на тройке с бубенцами, а вдали мелькают огоньки. Ничего-то мне, голубчики, не надо, сердце замирает от тоски. Дорогой дальнею и ночью темною, и песни той, что вдаль летит свинья, и с той старинною, с той семиструнною, что по ночам так мучила меня. Mun kytkennät emigranttiuteen olivat puhtaasti mun niin kuin lähiperheen kautta. Tämä suomalaisten niin kuin emigranttien assimiloituminen tapahtui hirveän nopeasti. Se, että mä ylipäänsä edes puhun venäjää, johtuu vain siitä, että mulla oli tämä niin kuin molempien vanhempien venäjän kielen läsnäolo. Niissä perheissä, missä se jäi niin kuin toisen vanhemman niin kuin vastuulle, niin se useimmiten katosi. Ja mä näin sen itse omasta perheestä, niin mä yritin jotenkin niin kuin mun pojille silloin, kun ne oli pieniä, lukea venäjänkielistä satukirjallisuutta ja näin, mutta se jopa tuntui siis epätoivoiselta, koska ei ollut semmoista luonnollista. Mulla oli tekemistä sen kanssa, että mun oma kielitaito jollain tavalla säilyi, koska ei ollut mitään semmoista ympäristöä. No sitten, eli se tarkoittaa sitä, että nämä emigrantit ikään kuin liudentuivat hirveän voimakkaasti sinne valtaväestön piiriin. Oli tehtävä valinta. Koska jos Neuvostoliiton aikaan maasta muuttaneet emigrantit pantiin siihen kategoriaan, että ne on maanpettureita, ne ei osaa mitään, ne ei ole tätä, niin olihan se pakko olla joku. Ja kun Suomessa oli jo pohjaemigrantti, siis vallankumouksen jälkeen Suomessa oli jo emigrantit, sitten täytyy muistaa vielä se, että olihan Suomi melkein 100 vuotta Venäjän alusmaa. Että täällä oli tämä pohja jo. Kaupallinen pohja, kulttuuripohja. Niin tänne oli helppo emigroitua, mutta se teki sen ongelmalliseksi, että Neuvostoliitto ei pitänyt heinä minään muuna kuin vihollisena. Tämä teki sen vaikeaksi tämän tilanteen. Niin silloin meille emigrantille jäi vaan tämä emigranttikulttuuri, joka sitten yllättäen erosi siitä Neuvostoliiton aikaista kulttuurista. Neuvostoliitossa
kehitettiin ihan oma uusi taidelaji, oma kulttuuri, joka lähti, nyt kun mä vertasin, kun mä tein tämän suuren työn, että mä rakensin itselleni emigranttikulttuuriin, niin mähän tutustuin emigranttien kulttuuriin äänitteiden kautta, kirjallisuuden kautta. Ja mä huomasin, että se on erilainen kuin Neuvostoliitossa ollut kulttuuri. Se oli erilainen. Se oli niin kuin pikkasen viilattu. Se näytti samalta, mutta se haisi hapankaalilta. Et siinä oli niin kuin, minusta se niin kuin selvästi rakennettiin tämä, eikä niin sitä salannutkaan, niin kuin toi Lenin ilmoitti, että me teemme tänne uuden ihmisen, homo subjecticuksen, ja ne on onnistunut siinä. Siinä on ihan selvä pieni ero. Siinä on jotenkin. Ja nyt sitä yritetään niin kuin synkronisoida sitä. Tämä synkroni onkin niin kuin aiheuttanut taas identiteettikriisin. Hetken, niin jos neuvostoliittolainen onkin venäläinen, niin kuka se emigrantti sitten on? Ja tähän ei ole kukaan oikein suostu antamaan vastausta. Tällainen venäläisyyden ja neuvostoaikaisuuden sekoituksen käsittely, se oli kaikille niille, joilla oli tämmöinen voimakas venäläistausta. Se oli aika kova pala. Ja erityisesti, jos siinä tapahtui vielä saman suvun tai sukupolvien välillä niin kuin näkemysten eroja. Että jos siinä joku meni vielä niin sanotusti tämmöisen poliittisen neuvostoideologian kyytiin ja oli Venäjän tämmöisen, voisiko sanoa, tsaristisen ajan perillisiä, niin kyllä siinä oli sitten isovanhemmilla ja vanhemmilla välillä tekemistä. Под окном стою, я с гитарою. Так взглянешь на меня хоть один только раз, ярче майского дня чудный блеск твоих глаз. Ой, взглянешь на меня хоть один только раз, ярче майского дня чудный блеск твоих глаз. Много я терпел. Venäläinen tämmöinen perusluonnehan on sydämellinen, erittäin tunteellinen ja sitä kautta se semmoinen venäläinen vanha perinnemusiikki, niin sehän pitää sisällään näitä haikeita, niin paljon puhuttuja haikeita melodioita, mutta mieletön määrä tunnetta. No se yleinen selityshän on se, että se on se tämmöinen, me olemme tämmöinen yhdistelmä slaavilaista tunteellisuutta ja tämmöistä länsimäistä jääräpäisrationaalisuutta. Mutta nämä nyt on vähän tämmöisiä yleistyksiä, että kyllä mä luulen, että se on enemmänkin sitä, että nämä kulttuurit on vaikuttaneet tässä Suomen historian aikana niin paljon, että ne on niin kuin valuneet. Ja se venäläisyys on kuitenkin ollut 100 vuotta tässä Suomen historiaan, niin sillä tavalla voisiko sanoa niin kuin päällimmäinen asia, niin kyllä sieltä niin kuin jää näitä asioita. Se kuuluu kyllä niin kuin, siis varsinkin suomalaisissa sävellyksissä, niin se kuuntelen nyt Vainion, melkein mitä Vainion biisiä tahansa, niin nehän on suoraan kuin jostain neuvostoajan niin kuin näitä mollivoittoisia kappaleita. Ja on siis valtava määrä. Suomessahan on niin kuin käännetty ihan mieletön määrä venäläisiä lauluja, kansanlauluja ja siis joita niin kuin soi ihan ihmeellisissä yhteyksissä ihmisten tietämättä, että ne on venäläisiä. Nehän oli pääasiassa tämmöisiä kansanlaulupohjaisia, jotka ei tunnistettu sen enempää varmaan niin kuin kauhean venäläisiksi kuin suomalaisiksikaan, muuta kuin jostain niin kuin säveltäjän nimestä, koska ne oli niin osa meidän semmoista arjen kulttuuria, niitä ralleja laulettiin kaiken kaikkiaan. Ja se on tietenkin mielenkiintoista, että ne laulut elivät, jotkut ovat ihan neuvostoajan lauluja, että laulettiin niin kuin rintaman toisella puolella enimmäkseen. Niissä on joku sellainen kuitenkin yhteinen sävel, joka tuntuu kauhean tutulta ja luontevalta. Ja kyllä kai nyt 100 vuotta niin kuin osana vaikka autonomisenakin Venäjää, niin jätti meihin semmoisen jäljen tänne ihan, voisiko sanoa niin kuin fyysisenkin kaupunkikuviin, arkkitehtuuriin, kulttuuriin, kirjallisuuteen, musiikkiin. Että semmoinen, voisiko sanoa, että me ollaan vähän niin kuin tämmöisiä kaappivenäläisiä.
jäi elämäni nuoruusaikaa parhain. Ja sinä menit myöskin luotain varhain. Jäi sydämeni tumma sointuu soimaan. Nyt unelmoimaan mä pysty edes en. Melankoliaa täyttää enää mieleen. Melankoliaa, kaipaus hiljainen. Melankoliaa, melankoliaa. Ja muistot jäivät, vaan niistä luovu en. Melankoliaa. Jos ajattelet ihan suomalaisena näin, että miten paljon samankaltaisuutta sä löydät niin kuin tuosta Jättefin-meiningistä tuolta Ruotsin puolelta. Ei se vaan niinku, se ei vaan niinku natsaa. Ei se niinku, en mä usko, että suomalaiset on niinku silloin, että hipureija, tää on niinku kauhean kivaa tämä. Oi jesta sen. Eiks niin? Että ne ehkä kansan luonteet on pikkasen toistensa kaltaisia. Me ollaan vähän niin kuin Ruotsin Venäjä, siis silleen niin kuin henkisesti, että ruotsalaiset katsoo meihin vähän niin kuin metsäläisiin ja silloin me mielellään käännetään sille kulttuurille kanssa vähän niin kuin se ei tunnisteta sitä omaksi. Ja siinä mä luulen, että on yksi ristiriita, että suomenruotsalaiset taas toisaalta niin kuin on voimakkaasti niin kuin identifioituu just siihen kulttuuriin, että tämmöinen niin kuin dansbandet-meininkin muun muassa on Pohjanmaalla, sehän on ihan niin kuin kova juttu ja sehän on puhtaasti ruotsalainen ilmiö. Tämmöinen niin kuin ABBA-henkisyys tänä päivänä. Ryyppylaulut, koko tämä Joe Heissan-meininki, joka siis suomalaisia ärsyttää suunnattomasti. Koska siinä ei ole sitä tunteellisuutta, se vaikuttaa pinnalliselta, kun taas sitten tämä venäläisyys on se, joka menee niin kuin syvälle sieluun. Se, mikä yhdistää niin kuin suomalaista venäläiseen kulttuuriin, on tämä mieletön melankolia. Melankolia, missä on siis hirvittävää voima, pohjamudat. Ja sieltä pohjamudasta aina kun nousee, niin sehän on se voima. Se on just tämä suomalaisten mieletön keksintö, mikä se on se suopotkupallo. Se on just suomalainen luonne. Kertaa kaikkia palloa, potkitaan vaikka se ei lennä mitään. Siellä tarvotaan vaan. Siis suomalainen nauttii siitä, että tarvotaan jossakin. Se pitää niinku oivaltaa vaan ja löytää se sieltä se suomalaisen melankolian voima. Se on käännetty optimismi. Mikä on käännetty optimismi? No se on pessimistä, kun kysytään, että voiko mennä huonommin. Voi! En saa mistään tyydytystä. En saa mistään tyydytystä. Yritän. En saa mistään. En saa mistään. Mä kun ruttaan kaaralain. Mä niin toivon, että tuossa sois. Mutta jatkat vain selostaa ja antaa informaatioita. Ne miksei rockia pelkkää soita. En saa mistään. Mä mistään. Hei hei hei. Ei kelpaa ei. Suomalaisia on alistettu jo siis 1700-luvulta lähtien, kun käytiin, silloin kun Suomi oli Ruotsin vallan alla, niin aina kun käytiin sotaa pidemmällä, niin siinä lähetettiin suomalaiset ja ruotsalaiset rallatteli Tukholmassa, koska niillä oli onneksi niin kuin tässä sivussa porukkaa, niin kuin semmoista vapaata porukkaa, jotka vaan pantiin menemään tuonne. Ja infrastruktuuri, niin kuin se viimeksi koetteli Ruotsin vallan aikanakin Suomea, että me oltiin täällä aika peräkylä. Niin kai se on jotain varautuneisuutta tai jotain tämmöistä niin kuin pohjan perukoilla olemista. Ja kyllähän täytyy sanoa, että oli onni, että 1800-luvun alussa niin isäntä vaihtui ja me jouduttiin, niin kuin sanotaan, Venäjän vallan alle. Koska sieltä tuli niin kuin meille kuitenkin hirveän paljon kulttuuriperinnettä lisää. Ja vaikka ajat oli vaikeita ja niin edespäin, mutta siis hyvä, että kävi näin. Ja että siinä venäläisperinnössä ja siinä ajassa on hirveän paljon hyvää, josta Suomi ja Suomen kulttuuri on siis voinut ammentaa nyt ihan näihin päiviin asti. Meillä on se sama pohja ja kun suomalaiseen uppoaa
Suomalaiseen uppoaa slaavilainen vanha kulttuuri. Niin mun täytyisi rehellisesti sanoa, jos me löydettäisiin vielä semmoinen talkoohenki täältä, niin venäläiset saisi tulla hakemaan sen kulttuurinsa täältä. Ihan totta. Mä näen sen voimavarana. Suomalaisissa on niin paljon sitä omaa suomalaista kulttuuria, joka muistuttaa venäläistä kulttuuria. Niin siis suomalainen kulttuuri on enemmän sitä vanhaa venäläistä kulttuuria kuin tämä sovjektikuskulttuuri. Полюшка, полета, полюшка широко, полета, едет по полю герой. Это наш атаман-герой. Полюшка, полета, полюшка широко, полета, едет по полю герой. Это наш атаман-герой. Me ollaan nyt tässä Hallilan kylän parantolassa, joka on vuosikymmeniä toiminut täällä Karjalan kannaksella. Olemme juuri tästä lähdössä katsomaan äitini kotipaikkaa tässä aivan lähellä, missä hän on syntynyt. Здравствуйте, можно здесь сфотографировать? Это наше бывшее местечко, где мы жили раньше. Простите, что мы... Дом другой. Haluatko ottaa jonkun kukaan? Haluatko? Haluaisin. Можно мне какой-нибудь цветок взять на память или какую-нибудь травку? Ну, спасибо вам. Ну, что вы... Ну, спасибо. Monet emigrantit niin kuin toivo ihan salaa, että Neuvostoliitto romahtaisi ja ne pysyisi muuttamaan takaa, että olihan niillä tavallaan aika pitkällekin oikea ajatus, että ne tajus, että eihän se voi jatkua. Alexander Solzhenitsyn oli yksi niitä keskuspersoonia, jonka nimiin kaikki nämä emigrantit vannoivat. Siinä odotettiin vähän niin kuin Neuvostoliiton kaatumista, niin kuin jotkut odottavat niin kuin Jeesuksen toista tulemista, että se tulee ja se on nyt suurin piirtein, tai maailmanloppu on nyt. Sitten kun se kuitenkin tuli ja mulla ei ollut sitä semmoista niin kuin henkilökohtaista enää semmoista, voisiko linkkiä ihan siihen itse asiaan, niin kyllä se meni sitten tässä yleismaailmallisessa niin kuin myllerryksessä, kun kaikki Euroopan muurit sortuivat. Eihän kukaan oikeasti venäläinen emigrantti uskonut, että nämä niin kuin, pystyy ylläpitämään sitä järjestelmää muutamaa 10 vuotta kauemmin, koska kaikki älymystö on hävinnyt sieltä, että eihän siitä tule mitään. Että sehän on ihan sama, jos tänä päivänä ajattelisit, että Suomesta häädetään kaikki, jotka on kouluja käynyt ja pannaan valtio pystyyn, niin mitä siitä tulee? Luuleeko joku, että se oikeasti pyörii? Samanlainen ajatus heillä niin kuin oli, että ei tosta tule mitään. Että kohta se kaikki on ohi ja ihmiset menee takaisin ja ruvetaan hoitaa niin kuin upseerit hoitaa virkoja niin kuin ennenkin ja homma lähtee taas käyntiin ja näin. Että sitten, että se venähti 60 vuoden, 70 vuoden putkeksi, niin sille ei nyt sit voi mitään. Kaivaus on kahden hullun matka kauas huomiseen, utuiseen, epävarmaan samanlaiseen huomiseen. Mä sinne menen ja tietä nojataan ja mietin minne päin, eteenpäin vai taaksepäin. Minä matkalla vaan. Tää on vain unohdus vai erehdys. Kahden hullun pitkä matka huomiseen, utuiseen. Mut paremmin sen näkee vielä kirkkaammin ja helpommin. Herää taas ja jaksaa nauraa itselle ja vetää peiton korvilleen. Minä oon matkalla vaan. Minä oon matkalla vaan. Silmistä Kyllä kaikkien niin kuin kehittyvien demokratioiden pitää antaa myöskin aikaa vähän kehittyä,
ei ne muutokset niin kuin kumminkaan missään 140 miljoonan ihmisen valtiossa niin kuin tapahdu näin. Että nyt ollaan kommunisteja ja tänään ollaan demokraatteja. Ei se nyt ihan näin käy. Kyllä siinä varmaan menee useampi 10 vuotta, että se demokratia kehittyy, mutta mun mielestä se on nyt kumminkin kehittynyt siihen suuntaan, että siellä niin kuin tämä tavalla kansallinen omaisuus on kumminkin nyt kääntymässä uudestaan valtion käsiin ja sitä kautta niin kuin kansan hyväksi eikä yksittäisten rosvojen hyväksi suoraan sanottuna, mitä se niin kuin yhdessä vaiheessa meinasi niin kuin tällaiseen kunnon Amerikan malliin mennä. Venäjän näkökulmasta me ollaan helppo naapuri, koska me ollaan siellä jossain siellä takanurkassa. Hirveän kuvaavan kartan näin tuolla Pietarissa. Se taisi olla joku Suomen edustuston seinällä, jossa keskiössä oli Venäjän niin kuin kartta. Ja silloin siis niin kuin Suomi oli niin kuin makas selällään siellä pohjoisessa yhdessä nurkassa sitä Venäjää. Se näkökulma oli jotenkin niin kuin aika kuvaava sen suhteen, että miten meillä on niin kuin vääristynyt näkökulma. Me nähdään, että me ollaan niin kuin seistää pystypäin tässä ja meillä on joku iso paise tuossa vieressä. Mutta sehän on just päinvastoin, että se on niin kuin jättiläiskokoinen niin kuin möykky ja me ollaan joku pieni kirppu siinä reunalla. Ollaan vaan karhun kainalossa, kun ei vaihtoehto. Ruotsalaisia ei olla, venäläisiksi ei tulla. Täytyy vaan valita, kumman kavereita ollaan. Ja mä näen, siis reaalipolitiikkona mä näen sen näin, että jos mun pitäisi valita, kumman leipää syön, niin ruotsalaista leipää en kyllä syöisi. Että kyllä venäläisten leipä on aina leveämpi kuin taivut. Se, että sinun etninen taustasi, kotitausta ja myös uskonnollinen tausta on hieman erilainen, niin se on pikemminkin myönteinen asia varmasti suuren yleisön silmissä. Joo, siis sehän on tänä päivänä suuren ihmetyksen kohde, että kuinka sä oot pystynyt pitämään perheesi erossa julkisuudesta, kuinka sä oot yleensä pystynyt pitämään kotiskasassa. Ja kyllä se kieltämättä on ollut joskus vaikeita hetkiä, on olemassa, niin kuin jokaisella ihmisellä on vaikeita hetkiä, mutta kun on halu ja tahto siihen, että haluaa pitää sen kasassa, se on tärkeä asia. Niin niinhän ne sanoo, että vuodetkin siirtyy ajatuksen tahdon voimalla. Suomalaisten ryssäviha on semmoista piilovihaa edelleenkin ja toisaalta ja osaltaan niin kuin myöskin ymmärrettävistä syistä sekin, että Suomi kävi kovan maailmansodan ja jouduttiin tekemään kovaa propagandaa. Ja kyllähän nyt tänä päivänä ihmisille on hirveän moni asia niin kuin suhteessa Venäjään hirveän epäselvä. Esimerkiksi se, että Stalinhan ei ollut venäläinen, vaan gruusialainen. Ja se nyt on ihan eri heimo, ihan eri niin kuin ihmisluonne, georgialaiset. Ja monta muuta asiaa, mikä niin kuin tavallaan halutaan niin kuin. Ja se näkyy, se rasittaa edelleen tämä tämmöinen sotapropaganda, niin suomalaisten suhteita Venäjään. Eikö esimerkiksi taistelulla ei aina pääty siihen, että sitten halataan ja suurin piirtein suudellaan. Että kuitenkin niin kuin rakastetaan ja vihataan yhtä aikaa, koska siihen liittyy niin voimakas jotenkin niin kuin tunne, sekä se vihan tunne, siis ollaan niin kuin todella niin kuin raivoissaan oikeutetusti. Sitten kuitenkin siinä on joku sellainen, että siis niin kuin meissä on niin paljon samanlaista, niin että rakastetaan myös. Kyllähän siinä nyt tietty ristiriita on, jos ajattelee suomalaisia, että Suomessa on hirveä määrä kirkkafaneja, jotka suorastaan jumaloista miestä, ja se on ihan ryssä. Et repikää siitä. Матушка, что по поле пыльно,